Morjesta, morjesta. Terveistä Berliinistä. Berliini on monella aika tuttu ja varmasti monet on reissannut täällä aika paljonkin, mutta muutamia vinkkejä aina, mitä saa hyvin tutut tai ketkä reissaa ympäri maailmaa koko ajan. Niin sanottuja wanderlusteja ja koko ajan näkee uutta ja mielenkiintoista, niin mulla olisi yksi, voisiko sanoa, helvetin hyvä paikka. Ja tää mesta on 2 Michelin tähden Tim Rauen mesta, mutta se tekeekin yhtäkkiä taimaalaista. Tää on aika mielenkiintoinen. Kävin just mun friendien kanssa täällä näin syömässä ja bileet jatkuu niin sanotusti tossa baarin puolella, mut lisää ehkä enemmän vinkkejä kun luet alta osoitteesta, mut vaan. Todella hyvä mesta, safka on ihan mieletöntä ja palvelu pelaa aina. Mut se parasta mikä tää alue on, niinku näette, vanha teollisuusalue. Täällä on varmaan noin 100 baaria ja bileet jatkuu aamuasti. Ja mitä, pidetään hauskaa Berliinissä.